Sinne asti. Minä Kyllä varmaankin kuuluu sinne asti. Jos tämä minun kello pitää paikkansa, mä en tiedä mikä on kello on virallinen aika, mutta mulla näyttää, että se on 11.29. Elikkä noin minuutin päästä olkaa valmiit käynnistämään ja pyöräyttäkää vähän kierroksia siinä, niin saadaan mukava muisto tästä 10-vuotisjuhlasta. Täällä varmasti muutama videokamerakin rullaa, niin se on kivan näköistä ja kivan kuulosta sitten kun rupeaa pötinä käymään. Näin, nyt alkaa näyttää hyvältä, että pyörien päällä alkaa kuljettajat olla. Pian ollaan tämän puhelimen auki. Ja vielä jos joku siellä. No nyt näyttää kyllä aika hyvältä. Minun kello on nyt 11.30. Huomio, harrikka miehet kautta naiset. Olkaa valmiina käynnistämään 5, 4, 3, 2, 1.